viime keväänä, kun joukkueena ei voitu pelata, niin se tarkoitti, että juoksin niin, että tuli penikat kipeäksi. Töissä me pidetään maskia, pestään kädet, noudatetaan turvavälejä. Ja tämä pätee siihen, että kun mä tuun sitten kotiin, niin se on se paikka, missä mä haluan kaikkein eniten luoda turvallisuutta omalle lapselle. Yksinäisyys on suurin ongelma tässä ajassa. Jos me voidaan sille jotain, jos me voidaan taklata sitä, blokata sitä, niin se on parasta, mitä me voidaan tehdä. Ja mä ajattelen, että yksinäisyyteen parasta lääkettä on samastuminen, ymmärtäminen siinä, että mä voisin olla yhtä lailla yksin. Mä haluan sanoa rohkaisuksi nuorille, pitäkää etäisyyttä ja olkaa lähellä. Mä itse ainakin ajattelen, että hienointa nuoren elämässä oli se, että mulla on yhä elinikäisiä ystäviä siltä ajalta, koska meillä oli aikaa toisillemme. Huomioit tänä jouluna hänet, josta ajattelet, että kukaan ei häntä muista. Kenties olet sinä itse.